Hyvät kuulijat, tervetuloa tänne Luonnonfilosofian seuran tiistai-illan luentotilaisuuteen. Tänään meille puhuu Tarkko Oksala aiheesta arkkitehtuurin filosofiaa. No niin, tämän esityksen tarkoitus on luoda katsaus arkkitehtuurin filosofiaan. Ensin on tarkasteltu arkkitehtuuria sen tyypillisistä filosofisista näkökohdista koskien arkkitehtuurin olemusta, arvoja ja toiminnallisuutta. Toiseksi on käsitelty arkkitehtuurin suhdetta politiikkaan, kasvatukseen ja kehittämiseen, missä tietopohja on usein ratkaiseva asia. Arkkitehtuurin käsitykset ja tavoitteet ovat kuitenkin usein ristiriitaisia ja arkkitehtin haaste suunnittelussa on tyypillisesti konfliktien ratkaisu. Lopuksi on pohdittu arkkitehtuurin määrittelyä, mikä on edelleen arkkitehtuurin filosofian yksi perustehtävä. Sananmukaisesti arkkitehtuuri on esirakentamisen taitoa ja tekniikkaa. Se määrää toisia rakentamisen taitoja. Arkkitehtuuri on toimintaa ja se voidaan itse määritellä tavoitteiden, suoritusten tai tulosten kautta. Tekniikka on välineet ja taito tavoitteen saavuttamiseksi tai tehtävän suorittamiseksi. Taito taas on Aristoteleen mukaan oikea ja rationaalinen tekemisvalmius. Ihminen on hänen mukaansa rationaalinen eläin tai olento ja siten taitava, kun hän tekee asiat oikein. Ihminen on tieteelliseltä nimeltään homo sapiens. Viisaus on kyky tehdä oikeita päätöksiä pitkällä tähtäimellä. Liitämme taitoon usein tiedon ja puhumme tietotaidosta ja taitotiedosta tekijän tietona episteme. Aristoteles on todennut, että arkkitehti tietää, mitä on olla talo. Hänellä on talon muoto sielussaan. Vastaavasti Cicero arkkitehtuurisanan käyttöönottaja latinan kielessä kuvailee arkkitehtuuria sanoilla tietopohjainen, kunnioitettava ja hyödyllinen taito tai taide. Tältä pohjalta voitaisiin ajatella todellakin, että arkkitehtuuri on nimenomaan tietopohjaista tai jopa tiedepohjaista. Tällöin se voisi perustua perustieteisiin, kuten fysiikka ja kemia, biologia, psykologia, sosiologia, semiologia ja antropologia, plus sitten erilaisiin tukiaineisiin, esimerkiksi matematiikkaan ja logiikkaan tai nykyään tietotekniikkaan. Tätä samaa ideaa kuvaa Vitruvius aikanaan luettelemalla sen ajan tärkeitä tiedonaloja, joita arkkitehdin tuli hallita. Asia ei kuitenkaan ole aivan näin yksinkertainen, sillä Alvar Aalto on aikanaan todennut, että viime aikoina arkkitehtuuria on haluttu tieteellistää tai tehdä siitä jopa itsestään tiedettä. Mutta arkkitehtuuri ei ole tiede, vaan se on se sama taito, jota se on aina ollut, jota se on ja tulee olemaan synteettisessä mielessä. Arkkitehtuuria
pidetään usein juuri taitona ja sitä kuitenkin opetetaan sitten teknisissä korkeakouluissa, taideyliopistoissa ja tiedeyliopistoissa. Kuin alleviivatakseen arkkitehtuuria taitona eikä niinkään tietona, Alvar Aalto usein kertoi tarinaa, kun hän opetti MIT:ssä professorina, niin luennon jälkeen eräs opiskelija kysyi, herra professori, mitenkä tehdään hyvää arkkitehtuuria? Ja Alvar Aalto kertoi vastanneensa, en tiedä. Tämä ei ollut leikkiä, vaan totisinta totta, koska aikanaan puhuttiin siitä, että Sokrates oli viisas, koska hän tiesi, että ei tiedä. Tämä ei ehkä mennyt ihan perille sitten Amerikoissa ja pian opiskelijan vanhemmat tulivat yliopistolle valittamaan, että he maksavat paljon lukukausimaksua, mutta professori sanoikin, että ei tiedä. No, sitten kuitenkin arkkitehtuuria on paljon teoretisoitu ja siitä on kirjoitettu ohjelmia ja aforismeja. August Perret aikanaan 1948 teknisen korkeakoulun tohtoripromootiossa kunniatohtorien edustajana piti puheen ja totesi siinä muun muassa, arkkitehtuuri on avaruuden järjestämisen taidetta. Tämä liittää arkkitehtuurin juuri matematiikkaan ja avaruuskäsityksen kautta sekä lisäksi kosmologiaan. Kosmoksen tapauksessa voimme erottaa matemaattiset kosmoksen mallit sekä fysikaalisen kosmoksen, jota nämä mallit kuvaavat, ja vieläpä antropokosmoksen, jossa ihminen on oleellinen osa maailmankaikkeutta, vaikka pieni onkin. Antropokosmoksen idea ja arkkitehtuurin suhde kosmokseen on tavallaan ekologinen. Ekologia tutkii ympäristön ja ihmisen tai lajin suhdetta. Ekologiassa ihmisen tasolla keskeinen periaate on kestävä kehitys. Se antaa arvoa aikaisempien sukupolvien työlle, esimerkiksi hyvälle arkkitehtuurille. Edelleen se kiinnittää huomiota siihen, että tulevat sukupolvet saisivat kohtuullisen elämänlaadun ja hyvän elämän. Tähän elämänlaatuun kuuluu osaltaan kauneus luonnon kauneutena ja ihmisen aikaansaannosten kauneutena. Arkkitehtuurin estetiikka on suhteellisen itsenäinen tietämyksen ala estetiikan osana, joka puolestaan on filosofian ala. Arkkitehtuurissa erikoispiirteenä on se, että voimme määritellä kauneutta arkkitehtuurin ikiomilla käsitteillä järjestyksen ja kompleksisen distribuution avulla. Estetiikka on tietysti paljon laajempi asia. Siinä täytyy huomioida kauneuden lisäksi ainakin suloisuus, ylevyys, koomisuus, traagisuus ja rumuus. Tämän lisäksi tulee sitten tietysti monia taidehistorian ja taideteorian aspekteja, joita arkkitehtuurissakin tulee harrastaa. Yleensä arkkitehtuurin tavoitteet ja kriteerit määräytyvät etiikan perusteella. Monet hyvät eettiset periaatteet, kuten rohkeus, viisaus, kohtuullisuus ja oikeudenmukaisuus kuuluvat tietysti arkkitehtuuriin, mutta varsinainen eettinen arkkitehtuuriin liittyvä oppi on utilitarismi. Sen mukaan paras toiminta tuottaa suurimman mahdollisen onnen suurimmalle mahdolliselle määrälle tuntevia
olentoja. Tämä taas liittää arkkitehtuurissa estetiikan ja etiikan toisiinsa. Arkkitehtuurin perusidea voidaan rationalisoida sanomalla, että arkkitehtuurin tehtävä on tuottaa mahdollisimman suuri hyöty kiinteillä kustannuksilla tai kiinteät sovitut hyödyt minimikustannuksilla. August Perret on todennut edelleen, että arkkitehdin äidinkieli ovat rakenteet ja arkkitehti on runoilija, joka ajattelee ja ilmaisee itseään rakentein. Näin ollen arkkitehtuuri liittyy poetiikkaan eli luomiseen. Aristoteles totesi tältä osin, että arkkitehtuuri on kaikkien taiteiden äiti. Tällöin perheeseen kuuluvat paitsi arkkitehtuuri, niin myös kuvanveisto, maalaus, musiikki, tanssi, runous ja edelleen monet kompleksiset asiat, kuten ooppera, baletti, teatteri sekä media yleensä. Se, mikä yhdistää kaikkia taiteita, on poetiikan kaava. Sen mukaan luominen etenee vaiheittain ideasta notaatioon, konkretisaatioon, realisaatioon, materialisaatioon ja aktualisaatioon, näin lyhyesti sanottuna. Aristoteles on myöskin liittänyt arkkitehtuurin paitsi valmistamaan luomiseen myös toimintaan yleensä. Hän sanoi, että inhimillisen toiminnan tuotteista eräät, kuten kuvapatsas tai rakennus, eivät synny sattumasta tai välttämättömyydestä, vaan tietyn tavoitteen tuloksena. Tuo tavoite ja sen sisältö sitten paljolti määräävät arkkitehtuuria ja olemme siten tekemässä varsin monimutkaisen asian kanssa määrittää yksilöllinen ja kollektiivinen tavoite ja niiden tasapainoa Alvar Aalto piti arkkitehtuurin avainkysymyksenä. Hän sanoi myös, arkkitehtuuri luo edellytyksiä ihmisen sosiaaliselle toiminnalle. Tällöin tulee sitten huomioida, että sekä arkkitehtuurin tilaajat että tekijät ovat sidoksissa sosiaalisiin asioihin. He ovat persoonia tietyssä roolissa, tietyn statuksen tukemana, ryhmiä, kollektiiveja, organisaatioita ja kyse on silloin tiettyjen instituutioiden huomioimisesta, eli tapojen systemaattisten kokonaisuuksien huomioimisesta työssä. Olemme nyt käsitelleet muutamasta näkökulmasta arkkitehtuuria. Ne kuuluvat teoreettiseen tai käytännölliseen filosofiaan kokonaisina oppeina, mikä olisi tietysti tavattoman laaja asia käsitellä sitten kaikki mahdolliset kysymykset. Mutta mitä tulee arkkitehtuurin käytännön taitona, on hyvä muistaa, että filosofiaan kuuluu politiikka, joka itse asiassa Aristoteleen mielestä oli juuri käytännöllistä filosofiaa hänen oman tulkintansa mukaan. Aristoteles yhdisti mielenkiintoisella tavalla arkkitehtuurin ja politiikan toisiinsa sanomalla, että politiikan taito on arkkitehtoninen taito, koska se määrää muita taitoja
arkkitehtuurin tapaan. Politiikka määrää vallankäytöllä asioita ja arkkitehtuuri taas määrää, kuten Vitruvius totesi, arvovallallaan asioita. Siinä on vissi ero. Arkkitehtuurin tulee motivoida ja innostaa kaikki osallistujat mukaan yhteisen tavoitteluun. Samahan se on sitten politiikankin parempi tarkoitus. Aristoteles totesi myös, että ihminen on kaupunkivaltion perustamiseen kykenevä olento, ja se yhteiskunta, jota tässä sitten ajetaan takaa, muodostuu monista asioista, esimerkiksi ekologiasta, eli suhteesta ympäristöön, väestöstä, tekniikasta, elinkeinojen tukena, taloudellisesta osaamisesta, kulttuurista ja sivistyksestä. Kaupunkivaltion synty, menestys tai sitten rappio juontuu politiikasta, jota harjoitetaan. Politiikka koostuu monista prosesseista, konstituutioprosessista, segregaatioprosessista, kehitysprosesseista, sitten elämäntavan prosesseista ja lopulta talouden ylläpidon prosesseista. No nyt sitten politiikan keskeinen tavoite on säilyttää rauhanomainen kehitys mahdollisuuksien mukaan, mikä nyt tosin ei aina toteudu, niin kuin tiedämme. Ja paras tae rauhanomaisen kehityksen saavuttamiselle on oikean kasvatuksen antaminen. Kasvatus perustuu asioihin opettaminen, opiskelu, dialogi, sitten harjoittelu, testit ja lopulta oppiminen, mikäli tällainen tulos syntyy. Arkkitehtuurissa voidaan harrastaa, tai sitä kohtaan voidaan harrastaa arkkitehtuuripolitiikkaa ja arkkitehtuurin sisällä omaa arkkitehtuuripolitiikkaa. Suhteellisen itsenäisenä alana arkkitehtuuri luonnostaan määrittelee omat opetussisältönsä. Niitä ovat kaavoitus ja kaupunkisuunnittelu, sitten sommittelu, asuntosuunnittelu, rakennusoppi, toiminnallinen suunnittelu, esimerkiksi julkiset rakennukset ja lopulta historia ja restaurointi sekä sitten monet muut aineet. Arkkitehtuuria voidaan opettaa tietopohjaisista lähtökohdista opetusohjelmien mukaan tiettyyn rajaan saakka, mutta se todellinen oppiminen perustuu yleensä kyllä harjoitteluun ja harjoitustöiden tekemiseen eri tasolla. Näitä ovat opiskeluajan harjoittelu, arkkitehtikilpailut on hyvä esimerkki ja sitten lopulta praktiikan harjoittelu käytännön elämässä. Näin ollen arkkitehtuuri on elinikäisen oppimisen tehtävä monelle. Arkkitehtuurin harjoitustyöt koskevat yleensä räätälöityjä suunnitelmia, joissa huomioidaan yksilölliset paikan vaatimukset, tilaajan vaatimukset sekä suunnittelijoiden vaatimukset ja lopulta valtava määrä yhteiskunnan asettamia vaatimuksia. Yhteiskunnan asettamia vaatimuksia on varsinkin nykyään niin paljon, että monet pyrkivät kehittämään tyyppisuunnitelmia, joita luonnehtii se, että ne ovat tavallaan yhteiskunnassa hyväksyttäviä ja ne joudutaan sitten soveltamaan tiettyyn paikkaan ja tietyille tilaajille muuntelemalla. Le Corbusier, kuuluisa arkkitehti, totesikin aikanaan, että arkkitehtuuri on tyyppien muodostamista. Mutta tätä tietysti voidaan kritisoida ja Alvar Aalto korosti variaatiota teoksissa
esikuvanaan luonto ja biologia. Räätälöidyt suunnitelmat ja tyyppisuunnitelmat tavallaan vuorottelevat ja tästä interaktiosta saattaa syntyä tyylin luominen. Arkkitehti voi luoda omaa tyyliään tai aikakauden tyyliä tai tietyn paikan tyyliä ja niin edelleen. Tyyli perustuu tietyille suosituimmuusratkaisuille, jotka ovat todennäköisempiä valintoja kuin toiset. Ja näin ollen arkkitehtuurin tyylejä voidaan tutkia jopa tilastollis-matemaattisesti, jos joku haluaa. Arkkitehtuurissa tärkein seikka on tällaisen normaalin tietopohjaisuuden lisäksi tietystikin henkinen kehittyminen ja henkisen pääoman saavuttaminen. Le Corbusier totesi tässäkin kohtaa myös, että arkkitehtuuri ei ole vain ammatti, vaan se on hengen suunta. Arkkitehtuurin henkisen pääoman kerääminen yksilön ja ryhmän kohdalla tapahtuu arkkitehtuurikoulutuksessa, joka alkaa opintomatkoilla, joilla sitten kerätään mielikuvia hyvistä ja huonoista ratkaisuista. Ja sitten niiden pohjalta voidaan oppia esittämään mielipiteitä, joiden perusteella saadaan sitten työt tai ei saada töitä. Pitää osata esittää oikeita mielipiteitä tai järkeviä mielipiteitä. Nämä voivat kehittyä vakiintuneiksi käsityskannoiksi. Ja kun asiaan liittyy tieto, niin sitten on kysymys teoreettisista väitteistä, teorioista ja sitten oppirakennelmista, jossa on mukana normatiivisuutta. Lopulta arkkitehdin kasvatuksen korkein päämäärä on maailmankuvan, maailmankäsityksen ja maailmankatsomuksen muodostaminen. Se on yleensä arkkitehtuurin luonteesta johtuen rationalismia, toisin sanoen pyritään oikeisiin ja järkeviin ratkaisuihin. Kehittyneemmässä muodossa tämä voi muodostua nimenomaan humanismiksi, jossa ymmärretään sitten ihmisen ja luonnon suhteen kriittisyys. Alvar Aalto itse asiassa jatkoi puhettaan siitä, että on vaikea sanoa, miten tehdään hyvää arkkitehtuuria kuvitteellisella haastattelullaan 60-vuotispäivänsä kunniaksi, jossa kuvitteellinen kyselijä oli maailman kuuluisin teoreetikko Siegfried Gideon ja vastaajana Alvar Aalto itse. Keskustelu juontui sitten eteenpäin ja kysymys kosketteli arkkitehtuurin tilaa ja tulevaisuutta, mihin Alvar Aalto sanoi jotain pessimististä, kuten aikuiset ihmiset leikkivät kaarilla ja jännityksillä, joita eivät edes hallitse. Tuloksena on kaupallistuva miljöö ja pieni ihminen unohtuu. Ja kuitenkin arkkitehtuuria todellista on vain siellä, missä tuo pieni ihminen on kaiken keskus, hänen tragediansa ja komediansa molemmat. Aalto myöskin siteerasi mielellään Senecaa, joka sanoi, että ihminen on erehtyväinen, ja jatkoi, että me kaikki teemme virheitä. Siksi on tärkeää mieluummin tehdä edes sympaattisia virheitä. Arkkitehtuuri, teorian ja filosofian keskeinen tehtävä onkin ymmärtää ihmisen olemusta ja ihmisen asemaa maailman kaikkeudessa. Nyt sitten
ihminen on henkinen, mentaalinen, kognitiivinen, kokeva ja sielullisesti motivoitunut sekä ruumiillinen olento. Pelkästään mentaalisen olemuksen osalta arkkitehtuurissa täytyy ymmärtää ihmisen uskomuksia, sitä mitä täytyy tietää, tahtotiloja, toiveita, tunteita, etenkin rakkautta ja osaamista sekä käänteisesti epäilyjä, luuloja, luovuttamista, pelkoja, kylmää harkintaa, osaamattomuutta. No, tämä oli vain pieni katsaus siihen, mitä ihan tavallisen päivän lisäksi pitää miettiä. Nyt sitten arkkitehtuuri on henkistä kehittämistä rinnan aineellisen kehittämisen rinnalla luotaessa aineellisia edellytyksiä yhteiskunnan toimintaan. Kehittäminen muodostuu prosesseista, muutosprosessit, evoluutioprosessit, eli sopeutumiset, intentionaalinen kehittäminen, parannusprosessit, kumousprosessit, etenkin vallankumousprosessit, sitten edistysprosessit. Näistä parannus on terapeuttista ja tärkeää. Siitä voidaan ihan lyhyesti nyt vain mainita perusasiat, että parannus muodostuu tekijöistä ihanteiden löytäminen, diagnoosi, parannussuunnitelma, parannusoperaatio, testi ja sitten tuloksena metanoeesis eli henkinen kehitys ja metabolismi eli aineellinen kehitys. Ja nämä ovat sitten arkkitehtuurissa kaiken aikaa vuorovaikutuksessa keskenään. Nyt arkkitehtuurissa on pienissäkin hankkeissa, jotka itse asiassa ovat projektin alusta loppuun kehittämistyötä, niin tavallaan mukana hyvin monia osapuolia. Ja tästä johtuen syntyy hyvin ristiriitaisia tavoitteita, koska jokainen ajaa omaa etuaan, kunnes sitten joskus erikoisesti sattuu, että löydetään konsensus tai win-win periaatteita, joilla houkutellaan ihmisiä mukaan ratkaisuun. Ja sitten ihan pienessä hankkeessa pätee tämä ristiriitaisuus, mutta sama koskee sitten suurempia hankkeita kasvavassa määrin. Ja lopulta me tulemme tähän suurimpaan hankkeeseen, eri maailman tilan perustamiseen, johon osallistuu, siis pelastamiseen, johon osallistuvat nykyään kasvavassa määrässä hyvin laajat kansalaispiirit. Mutta jotkut kansakunnat tai yhteiskunnat haluavat pysytellä kehityksen ulkopuolella, mistä käydään sitten ratkaisevia neuvotteluja. Nyt jos arkkitehtuuria halutaan kehittää muutakin kuin tämmöisenä unelmien ja toiveiden tynnyrinä, niin edellä mainittujen poliitikkojen ja arkkitehtien tulisi liittyä yhteen. Heillä on samanlainen toimikuva, mutta kuitenkin erilainen, riittävän erilainen. Saataisiin valtaa käyttöön ja sitten asiantuntemusta ja arvovaltaa käyttöön
puhuttua taas uudet ihmiset mukaan maailman pelastamiseen. Tällä kohtaa olisi parasta puhua, mitenkä nyt sanoisin, ekologisesta sivistyksestä. Ja siihen kuuluu ekologinen valistus, jota nyt koko ajan tehdään. Sitten ekologinen ekumenia, johon ihmiset pyrkivät olemaan samaa mieltä näistä asioista, mutta huonolla menestyksellä. Tämän jälkeen tarvitaan ekologista kehitystä, eli kulkua parempaan suuntaan. Sitä voidaan edistää ekologisella kasvatuksella, jolloin voidaan saavuttaa ekologista hyvinvointia ja lopulta ekologinen ympäristö taustaksi sitten ekologiselle elämälle. No, tämähän on puhtaasti aluksi henkinen asia, mutta sitten se vaatii valtavia aineellisia prosesseja luonnossa ja maapallolla. Sitten oli puhetta siitä, että arkkitehtuurin filosofiassa keskeinen asia olisi arkkitehtuurin määrittely. Edellä puhutun perusteella arkkitehtuuri on taitoa, taidetta ja tietämystä suunnitella, muotoilla ja toteuttaa rakennuksia, kaupunkiympäristöjä ja artefaktuaalisia tuotteita tuotesuunnittelussa. Etenkin edellä mainittujen asioiden prototyyppejä kehitellään arkkitehtuurin avulla. Tämä on juuri esirakentavista, että tehdään asiasta prototyyppi. Yksi ihminen, arkkitehti, hän ei paljon enempää pysty kuin ehkä pienoismallin rakentamaan lopuksi, mutta arkkitehtuurihan osallistuu normaalisti valtava määrä ihmisiä, ainakin suurkaupungin kohdalla, kun se kaupunki rakennetaan. Eli siinä mielessä pitää pysyä myöskin vaatimattomana. No, mitä nämä asiat sitten tarkoittavat? Tällainen määritelmähän vaatii loputtomasti lisää määritelmiä. Tekniikka on, kuten todettiin, välineet ja taito tavoitteen saavuttamiseksi tai tehtävän suorittamiseksi. Taidetta voidaan määritellä hyvin monella tavalla. Yksi mahdollisuus on kuvata taidetta tunteen siirtona, jolloin taidetta olisi esteettinen, näytteelle asetettu esitys emotionaalisesta kokemisesta teokseen sisällytettynä. Tietoa ja tietämystä on hyvin perusteltu, todenmukainen väite suhteessa hyvin määriteltyyn rationaaliseen käsitejärjestelmään, mutta arkkitehtuurissa ei aina
esitetä väitteitä, vaan pikemminkin ehdotuksia. Ja tällaisessa mielessä vakavamielinen ehdotus on hyvin perusteltavissa oleva toteuttamiskelpoinen ehdotelma, eli proposal. Ei proposition, vaan proposal. Suhteessa hyvin määriteltyyn käsitteelliseen järjestelmään. No, se sitten missä kohtaa tieto ja suunnittelutaito jakautuvat, on aina oma ongelmansa. Arkkitehtuuri voidaan perustaa käytännössä praksiologiaan, joka latinan kielen puolella tarkoittaisi aktiologiaa, eli liittyy aktioteoriaan. Ja sen alaisia muotoja ovat praksiografia, eli käytännön toiminnan, sen tavoitteiden, suoritusten ja tulosten kuvaaminen graafisesti. Sitten voidaan odottaa praksiogonia, eli sen pohtiminen, mistä käytännöt syntyvät, kuinka ne kehittyvät ja kuinka ne rappeutuvat. Käytäntöjä voidaan mitata praksiometriassa. Ja tähän tarjoaa uusia mahdollisuuksia muun muassa tilastotieteellisen lähestyminen, entropian käsite ja sellaiset. Sitten on praksionomia, mikä suhteuttaa tekemisen lakeihin, eli luonnonlakeihin, ajattelun lakeihin ja hahmolakeihin sekä sosiaalisiin lakeihin. Ja näin sitten suhteessa deonttisiin asioihin, eli siihen, mikä on pakollista, sallittua tai kiellettyä. Lopulta voidaan puhua sitten praksiotekniikasta, eli käytännön tekniikasta, jota arkkitehtuuri nimenomaan sitten on. Praksiologisessa kehyksessä olisi mahdollista kehittää myöskin arkkitehtuurille tietopohjaista arkkitehtuurin tiedettä, mutta sitä ei sitten pidä välttämättä taas sekoittaa arkkitehtuurin, joka on taito. Voidaanko me koskaan tietää niin tarkasti, että se saavutamme tietyn taidon tason. Ja silloin sitten arkkitehtuurin sisältyy vielä tämä perusrakentamisen ydin, eli tektologia, joka on asioiden tekemisen yleisen organisaation teoriaa. Ja siinä on sitten taas nämä 6 peruslähestymistapaa, ja lopulta on sitten tektologian tektoniikka, joka on sitten sellainen käytännössä jo lähes salattu asia, mihin arkkitehtuuri perustuu tuolla syvällä. Ihmisen aivoissa Alvar Aalto onkin Aristoteleen inspiroimana sanonut, että taiteet yhtyvät inhimillisen ajattelun alkujuurilla in statu nascendi. Jossain siellä, mitä me emme tiedä. No sitten mennään siihen arkkitehtuurin määritelmän jatkoon. Mitä on suunnittelu? Suunnittelu
on tulevan toiminnan ajattelua ja mallintamista tarkoituksessa parantaa maailmaa. Tämä on sikäli järkevää, että yleensä järkevät ihmiset pyrkivät parannuksiin eikä huononnuksiin. No, mitä on sitten muotoilu? Se on melkein sama asia monen mielestä, mutta kuitenkin eri sana, ja muotoilua voidaan ymmärtää puolestaan toiminnan ja sen edellytysten käsitteellisenä valmisteluna ja mallintamisena tarkoituksessa parantaa toiminnan tuotteita. Tällöin reagoidaan maailman muutokseen monessa pienessä asiassa, ja siitä sitten syntyy summana muotoilun trendit ja suuremmat linjat. Sitten tämä toteuttaminen viittaa siihen, että konstruoidaan joku asia ristiriidattomana reaaliavaruuteen. Sille rinnakkain konstruointi voidaan tehdä matemaattiseen avaruuteen ristiriidattomana, ja niin kuin virtuaalisesti tietotekniikassa tehdään. Mutta ihan oikea arkkitehtuuri on kyllä ihan oikeata arkkitehtuuria, ei se ole mitään tietoteknistä mallintamista pelkästään, vaan se pitää rakentaa. Tässä voidaan sitten miettiä, että ollaanko me taantumassa vai kehityksessä. Että nyt pitäisi tämänkin sukupolven oppia tekemään kunnollista arkkitehtuuria sanan varsinaisessa merkityksessä. No, sitten on se kysymys siitä, että mitä ovat rakennukset? Alberti on aikanaan esittänyt, että niihin rakentamiseen kuuluu ympäristö, rakentamisen alue, sitten logistiikka eli liikennekysymykset, sitten tilarakenteen osastointi eli kompartitio, sitten kantavat rakenteet eli perusrakenteet, ja sitten pintarakenteet ja lopulta metabolismi eli nykyrakentamisessa edellä mainitut rakenteet ynnä sitten LVI ja sähkösuunnittelu, akustinen suunnittelu ja monet muut erikoisasiat. Hän myöskin totesi, että valmistauduttaessa kaupunkisuunnitteluun pitää ajatella, että kaupunki on kuin iso rakennus ja rakennus on puolestaan kuin pieni kaupunki. Eli mahdollisimman monia asioita tulee aina ottaa huomioon. Kaupunkia voidaan hahmottaa luontosuhteen avulla, joka on aina prosessi sekin, sitten liikenneväylien avulla, joihin liikenneprosessit sitten sijoittuvat, rakennusalueiden avulla, johon rakennusprosessit sijoittuvat, kaavoituksen avulla, johon kaavoitusprosessit sijoittuvat, sitten vielä elämäntavan avulla, joihin sykkivä elämän prosessit liittyvät. Niitäkin ihminen pystyy paljon sitten kuvittelemaan
vallankin kun ymmärtää ottaa mukaan tämän prosessin näkökulman, jos sanotaan vain elämäntapa, niin se jää helposti hyvin kapeaksi se käsitys ja siirrytään eteenpäin. Sitten on kysymys artefakteista. Ja ne nyt ovat tietysti aika laaja käsite liitettynä arkkitehtuuriin, koska ne liittyvät sitten koko tuotantoelämään myöskin. Ne ovat ihmisen tekemiä tuotteita vastakohtana keinotekoisille tuotteille. Ja sitten on tietysti sekamuotona se, että ihminen ohjaa laitteita ja koneita, joilla näitä artefakteja valmistetaan. Artefaktit ovat monisubstantiaalisia aikaansaannoksia, ja niissä tulee sitten huomioida aine, muodot, välineellisyys, eli kuinka ne tehdään ja mitä välineitä niistä tulee. Sitten teleologisuus, eli tavoitteet. Ilmaisu, esimerkiksi taiteellinen ilmaisu. Ja sitten ideat, eli ajatukset, mistä poeettinen toiminta lähtee ideoista. Monet arkkitehdit ovat pyrkineet saavutuksiin näillä kaikilla 3 rintamalla. Samaten jotkut ovat tehneet taidetta vielä paitsi rakennuksina, myös kuvaveistoksina ja maalauksina sekä teksteinä. Nyt sitten voitaisiin pitää pientä taukoa ja käsitellä jotakin kysymyksiä, jos on niitä esitettävänä. Siinäpä sitä oli arkkitehtuurista. Todella sisältörikas ajateltu kokonaisuus. Olen antanut itselleni ymmärtää, että Kandinsky Keplerin ja Darwinin ohella kuului siihen joukkoon, jotka elinaikanaan eivät sallineet julkaista teoksia. Kysymys kuuluu, onko arkkitehtuurin alalta tiedossa vastaava? No jaa, hyvä kysymys. No Kandinskyn teoksia ovat nämä Über das Geistige in der Kunst, ja se on tätä henkisyyttä. Sitten on tämä Punkt und Linie zur Fläche, joka tavallaan on ollut minulle tärkeää, kun tutkin arkkitehtuurin logiikkaa ja siinä sovelsin tällaista tieteellisen logiikan lähestymistapaa, induktiologiikkaa, sitten miten tuotetaan asioita ajatuksen ja käsitteiden voimalla, niin lisäsin siihen sitten omaan systeemiini lähinnä Kandinskyn vaikutuksesta muutamia asioita. Ja siinä sitten lähdin, että kaikki alkaa konstituutiosta, eli mietitään sitä, mitä tehdään ja minkälaista tehdään. Sitten taiteen puolelta täytyy huomioida kompositio, eli se, millaisiin hahmoihin se tulee todennäköisesti suuntautumaan se teos. Ja sitten adaptaatio, että mitkä asiat sopii tiettyihin avaruudellisiin kohtiin. No sitten induktiologiikassa on rakenne, eli se, että miten
ominaisuudet on jakautunut keskenään ylipäänsä ja sitten lopuksi tilakuvaus, eli se teoksen tarkka kuvaus. Ja siinä sitten nämä ominaisuudet on jakautunut suhteessa yksilöihin ja saadaan tavallaan tarkempia kuvauksia kuin mitä käytännössä taiteessa sitten esitetään. Taiteessahan esitetään pikemminkin tilanteita kuin tarkkoja tiloja. Mutta tilakuvaustakin voidaan karsia tarkkuudessa puhumalla vain osittaisesta, mutta mahdollisimman täydellisestä tai tarkasta kuvauksesta. No nyt arkkitehtuurissa sitten Kreikassa oli tällaisia kirjoittajia, jotka kirjoitti Aleksandrian kirjastoon kääröjä ja Vitruvius oli mahdollisuus keesarin sotilaana niihin tutustua Egyptin retkellä. Ja hän mainitseekin ne aika tunnollisesti. Ja sitten hänen käsikirjoituksensa säilyi luostarilaitoksessa lähes tuntemattomana 50 kopion voimalla, mikä oli merkittävä määrä, sillä annettiin siis arvoa. Ja Cistercianilaisluostarissa ainakin noudatettiin jopa hänen oppejaan. Sitten renessanssitraktaatikot löysi Sant Gallenista nämä Vitruviuksen yhden käsikirjoituksen ja innostuivat kovasti. Ja Vitkover onkin todennut, että parhaat saavutukset olivat kuitenkin renessanssissa ne, missä innostuneet arkkitehdit tulkitsivat väärin Vitruviuksen teorioita, niin ne oli niin uutta luovia ratkaisuja. Ja sitten ne renessanssin varhaisteoksista filareita nyt on ainakin vähemmän tunnetuksi jäänyt kokonaan. Ja sitten Alberti on se varsinainen perusteos, De Re Edicatoria, eli rakentamisen asioista. Sitten oli semmoinen ihmeellinen Hypnon retomakkia polyfiili, joka oli ihan fantasiaa sitten sellaista kuvitelmaa ja arkkitehtuurista. Tästä lähti sitten valtava kehitys liikkeelle renessanssin kautta Ranskan akatemia ja sieltä eteenpäin. Ja hyvin monet arkkitehdit kirjoitti sitten tällaisia tavallaan kopioita Vitruviuksen ideoista, joita jos alkuperäisiä ideoita muunneltiin, mutta puolet suunnilleen säilytettiin ja puolet taas lisättiin. Ja myöskin Palladio on kuuluisa arkkitehti, jota Goethe ihaili, niin hän on kirjoittanut 4 kirjaa arkkitehtuurista. Se on lähinnä rakennusopillinen. No sitten tulee tämä uudempi aika, jolloin näissä Jugendajan taideteollisuusnäyttelyissä esitettiin manifesteja ja ohjelmia ja paljon modernismia edeltäviä ajatuksia. No Bauhausissa, missä Kandinsky opetti, niin tietysti esitettiin paljon teorioita, muun muassa tämä Walter Gropiuksen teoria ryhmätyön tärkeydestä arkkitehtuurissa. Siellähän oli tämä taiteen yhtenäisyyden periaate niin, että balettiakin harjoitettiin sitten muun taiteen tekemisen lomassa. Ja sitten toinen merkittävä taidekoulu oli vähän perinteisempi, oli Yhdysvaltoissa tämä Cranbrookin koulu, jota Eliel Saarinen rupesi johtamaan ja houkutteli sinne merkittäviä taiteilijoita. Hänen teoksensa 40-luvulta vuosilta 43 Kaupunki, joka käsittelee kaupungin syntyä, kehitystä ja rappiota, niin sekä sitten tämä muodon etsintä, olikohan sinne vuodelta 1948, on tietysti paljon jääneet unholaan, kun on suomalainen kirjoittaja, mutta ne on kyllä erittäin merkittäviä. Ja sitten on Suomessa ainakin Aulis Blomstedt kirjoitti 30-luvulla paljon artikkeleita, jotka on kerätty sitten yhteen. Ja sitten Alvar Aalto 20-luvulta jonnekin tuonne vuoteen 68 sinne 60-vuotispäiville hyvin ahkerasti kirjoitti. Ja ne on Göran Siltkoon vuonna 1972 yhteen. Julkaissut vielä englanninkielisen versionkin samasta aiheesta. Kyllä sitä luettavaa riittää. Sitten arkkitehti
lehdissä on paljon tällaisia manifestinomaisia kokeilevia artikkeleita, joissa esitetään ideologiaa ja tällaista niin kuin tavallaan suunnittelukokeiluja. Sitten on utopia, suunnitelmien selvityksiä, kirjoja kuten Rakennukset, joita ei koskaan rakennettu, erittäin mielenkiintoisia ja niin päin pois. Sitten tuli modernismin teoria, joka perustui tähän muoto seuraa funktiota ja sitten sehän käännettiin toisinpäin, että funktio seuraa muotoa, niin mikä on tietysti täysin mahdollista. Niin sitten tuli postmodernismin teoreetikot, jotka otti tätä kielitiedettä ja semiotiikkaa mukaan vahvasti siihen arkkitehtuuriteoriaan. Sitä on tutkittu sekä matemaattisen kielitieteen että sitten luonnollisemman kielitieteen pohjalta hyvin paljon. Kun on ala, jolla on hyvin diffuusit teoriat, niin sitten tarvitaan tämmöistä ryhdittävää runkoa, kuten kielitiede oli esimerkiksi. Onhan selvää, että arkkitehtuuri ilmaisuna on eräänlainen taiteen kieli, mitä paljon tutkittiin aikanaan. Sitten on tietysti tämä kaikkien ympäristötieteiden soveltaminen arkkitehtuuriin, mitä jo luettelinkin niitä tieteenaloja, joihin arkkitehtuuria voidaan perustaa. Ja sitten on tämä ympäristötieteen kehittyminen tähän opiksi maailman pelastamisesta. Se on sikäli jännä, että siinä yksi ainoa tilastollinen indeksi, keskilämpötilan kohoaminen verrattuna esiteolliseen aikaan, niin määrittää sitten hirvittävän suuren määrän asioita, joista yleensä ollaan hyvin montaa mieltä. Tämähän nyt oli televisiossa juuri esillä, että ei tahdota millään päästä siihen sopimukseen siitä, että luovutaan fossiilisista polttoaineista, että otetaan edes sanan mukaan niihin muotoiluihin. Tämähän on tavallaan suunnittelua ja muotoilua, koska nämä resoluutiot täytyy muotoilla. Ja niitä sitten muotoillaan yhtä hartaasti, kun arkkitehti muotoilee omia teoksia. Että tämä on tämmöistä politiikan ja arkkitehtuurin yhteistä aluetta. Vallankin kun kyse on vielä maailman kohtalosta. Luonnonfilosofian näkökulmastahan arkkitehtuuria voidaan soveltaa, vaikka se on ihmisen tekemää arkkitehtuuri, niin ajatellaan, että luonto on arkkitehtuuria, koska se on niin oikein ja järkevän näköistä ja toimivan näköistä. Ja sitten voidaan ajatella, että kansanarkkitehtuurikin on arkkitehtuuria isolla alalla. No se on tietysti arkkitehtuuria ihmisen tekemänä, mutta se on myöskin usein yhtä hyvää kuin niin sanottu virallinen koulututkintoon perustuva arkkitehtuuri. No niin, no tässä nyt sitten ollaan aikataulussa tunnissa, mutta lisää kysymyksiä. Joo. Kiitos tästä hienosta vastauksesta. Yritän muistaa, kuinka presidentti Trumpin vaaliohjelmassa, niin sen yhteydessä mainittiin joku henkilö, että sen arkkitehti oli se ja se. Aivan. Kysymys, niin yhdyskuntasuunnittelu, jossa siinä on välttämätöntä antaa merkitystä paikallisille oloille. Näin on todennut eduskunnan perustuslakivaliokunta antaessaan lausuntoa silloin aikanaan maankäyttö- ja rakennuslaista
69 kautta 1988. Niin kysymys kuuluu, miten tämä merkityksen anto niin tulisi ymmärtää arkkitehdin tehtävä? No kyllähän se keskeinen on. Nythän puhutaan niin sanotusta regionalismista, joka oli vastavaikutus kansainväliselle funktionalismille ja sitten myöhemmin edelleen niin sanotulle kansainväliselle tyylille, joka oli modernismia, tällaista hyvin säännönmukaista ja toistuvaa arkkitehtuuria. Ja kun näitä vietiin sitten kehittyviin maihin ja toisiin kulttuureihin, syntyi vastareaktio ja yritettiin huomioida sitten paikallisia tekijöitä. Parhaiten se regionalismi tietysti onnistuu silloin, kun se tehdään omaan maahan. Alvar Aaltoa ja sitten Louis Mumfordia tanskalaiset pitivät jo silloin varhain funktionalismin aikana niin tämmöisinä uranuurtavina regionalismin pioneereina ja ekologisen arkkitehtuurin pioneereina. Toinen oli tiedemies ja toinen käytännön arkkitehti. Niin sitten tästä hyvä esimerkki ihan viime ajoilta on tuo Eero Paloheimon porukan tekemä ekologinen kaupunkisuunnitelma Kiinaan. Ja se eteni aluksi aika hyvin, kun ne mielellään ottaa vastaan tietysti suhteellisen edullisia ideoita, joita toiset tulee innostuneen esittämään, mutta se kaatui sitten siihen. Siitä oli semmoinen vähän surullinen televisio-ohjelma, se kaatui siitä sitten, kun Paloheimo kertoi, kuinka paikalliset ihmiset oli neuvonut, että sinun täytyisi tulla tänne ensin tutustumaan paikallisiin ihmisiin ja sitten vasta ruveta ajamaan tätä hanketta eteenpäin, ettei niin kuin Suomessa sanottaisiin käärmettä pyssyyn, vaan rauhallisemmin. Se on kiinalainen mentaliteetti varmaan se. Ja mielestäni nyt sitten tämä on edelleenkin haaste arkkitehtuurissa, koska nyt nämä liiketaloudelliset kansainvälistyvät trendit ovat voimakkaita ja kaupallistuva arkkitehtuuria on kaikkialla havaittavissa, menee melkein mihin tahansa kaupunkiin, niin hotellit ja monet museot ja mitkä tahansa ovat suunnilleen samanlaisia, kun niitä käydään kilvan kopioimassa eri paikoista ja päädytään sitten tämmöiseen taloudelliseen rationalismiin. Tätä pakkaa sotkee taas se, että jotkut ajattelevat taloudenkin piirissä niin, että lyödään hepnaadilla tai niin kuin sanotaan, tehdään wow-arkkitehtuuria, että silloin joku houkutteleva merkitys, jolla on taloudellista vaikutusta, että saadaan ihmisiä tulemaan sinne laitoksiin. Mutta molemmista tulee sitten hieman epäviihtyisää ympäristöä, jos on pelkästään erikoisia leivoksia vierekkäin tai pelkästään ruisleipää, niin se on sitten vähän sellainen huono yhdistelmä molemmat. Ja nyt sitten tietysti arkkitehtuurin yksi periaate on juuri se, että pitää olla säännöllisyyttä ja kompleksisuutta sopivasti sekoitettuna, hallitusti sekoitettuna. Ja ihmiset viihtyy sitten parhaiten jossakin totalitaristisen järjestelmän ja anarkismin välimaastossa niin kuin yhteiskunnallis-arkkitehtonisesti ajatellen. Ja nyt sitten tietysti sellaiset paikkakunnat on yleensä menestyneet, joilla on esittää omaehtoista hallittua kaupunkirakentamista, jotka ymmärtävät oman alueensa historian ja merkkiteokset ja pitävät niitä kunnossa. Ja nythän on arkkitehtuuripoliittisia ohjelmia monissa yhteiskunnissa ja yhdyskunnissa. Ne ovat erittäin tervetulleita, tosin onhan siinäkin aina se vaara, että niillä ruvetaan liikaa määräämään, joku pienempi ryhmä sitten pääsee liikaa määräämään asioista, mutta
niin kauan kun se pieni ryhmä on valistunut ja tehtäviensä tasalla ja innostunut ja tekee töitä hankkeiden pitämiseksi elävinä ja kiinnostavina, niin sitähän se paras arkkitehtuuri on ollut. Milloin on liittoutunut ruhtinas ja arkkitehti keskenään ja milloin on liittoutunut presidentti ja arkkitehti niin kuin Ranskassa tai senaatti ja arkkitehtuuri. Ja niin Suomessa toivottavasti eduskunta ja arkkitehtuuri. Siellähän on tämä tulevaisuusvaliokunta, joka liittyy aika läheisesti myöskin arkkitehtuuriin. No oliko tässä vastausta? Anteeksi. Oliko tässä vastausta regionalismiin? No, kyllä tässä lopussa rupesi kiteytymään. No. Joo. Mutta taas työnnettiin tämä No. apula niin käteen, mutta mainitsit alussa, kuinka poetiikka liittyy arkkitehtuuriin. Joo. Muistan japanilainen Kenzo Tange on tästä asiasta maininnut, tai kaupungista, että parhaimmillaan kaupunki on runoa. Ihan oikein. Sitten lyriikkaa ja sitten proosa. No. Sverre Feenhän on ottanut tässä runon oikein kauniiseen käteen ja sanonut, että 2 mietelauselmaa. Vain linnun pesä on absoluuttista funktionalismia, koska lintu ei tiedä kuolevansa. Ja sitten kaupunkirakentamiseen liittyen, että kaupunkisuunnittelijan on ajateltava myös sitä kenkää, joka kenkäkaupan ikkunassa odottaa ostajansa. Eli tarkalleen menee. Mutta se runous on tietysti hyvin tärkeä. Antiikistahan tunnetaan runouden puolelta niin semmoinen ars poetica, jota on sovellettu maalaustaiteeseen ja arkkitehtuuriin sitten niin kuin muuttaen sitten asioita, mutta pitäen perusideat ennallaan. Ja sitten arkkitehtuurin puolella taas on tilanpoetiikka, Gaston Bachelardin hieno teos, joka on Suomessa julkaistu Taidekustantamon toimesta. Ja sitten on tutkittu tilan tuotantoa. Lefebvre on tutkinut sitä. Ja Pauline von Bunsdorfin väitöskirjassa on käsitelty näitä asioita. Se on Gummeruksen julkaisema. Jos voisit ystävällisesti vielä avata yhtä. Mainitsit tuossa alussa, tai jossain välissä puhuit Vitruviuksesta. Joo. Mutta entäs Palladio? No joo, se oli sillä tavalla, että Vitruvius määritteli arkkitehtuuri lähtien siitä, että tarvitaan teoriaa ja käytäntöä ja sitten, että antoi oikein, että kasvatus on siinä tärkeää tämän tietopuolisuuden takia ja kirjoitti sen kasvatusopin luvun ensimmäiseksi aluksi siihen teokseensa 10 kirjaan. Hän myöskin määritteli arkkitehtuurin sen ajan retorisella tavalla ja sanoi siinä, että arkkitehtuuri kun tavallaan saa sisältöä siitä, että siinä teokseen lisätään järjestystä, ordinaatiota ja sitten tehdään huolellinen dispositio eli pohjapiirrossa sitten lisätään harmonisuutta, symmetrioita, sopimusta, sitä, että teos sopii toimintaan, mihin se on tarkoitettu, ja sitten lopulta hallittu distribuutio, joka voi olla hyvinkin monimutkainen sitten, kun se tarkoittaa aineen jakautumista avaruuteen. No kyllä se sikäli toimii, että jos tällaista työstämistä kunkin projektin kohdalla harrastaa, niin eihän sitä ainakaan haittaa. Voi valita sitten sen tuloksen, joka miellyttää, että onko se sitten järjestyneempi vai vähemmän järjestynyt. Aaltohan yleensä, kun asiat meni liian hyvin, niin toimistossa ja tuli liian tavanomaisia rakennuksia, niin lisäsi sinne sitten jonkun kontrastitehman, sotki sitten
asiat niin, että ne jouduttiin miettimään uudestaan ja silloinhan ne tulee mietittyä huolellisemmin myöskin samalla. Että tämä on tämmöinen temperamenttikysymys sitten, mitä arkkitehdit piirtää erään teorian mukaan niin kuin lihasmuistilla ja kehon kaaviollaan näin, että se sitten muistuu niitä aikaisempia onnistumisen suorituksia, ne saattavat toistua sitten, ei nyt ihan kopioina, mutta lähes kopioina. Ja tuo Osmo Sipari, kuuluisa kouluarkkitehti, teki koulukilpailua assistenttiensa kanssa, niin flow-tilassa piirsi sitten varmasti melkein voittavaa ehdotusta vartavassa hurmostilassa. Yksi huusi pois, hei pojat, minkä kokoinen on ovi? Ei arkkitehti tiennyt, vaikka pitäisi tietää, mikä on talo. No, tämä on tällaista arkkitehtuuria, mitä tarvitaan. Siinä niin oli puhetta, että se arkkitehtuuri syntyy tavoitteen tuloksena, eikä sattumalta ja välttämättömyydestä, niin nyt on kehitetty tämmöinen Christian Gullichsen tämmöisen arkkitehtuuriteorian, että siinä tapahtuu paljon onnenkantamoisia. Oltiin hänen piirtämässään Kauniaisten kirkossa sitten ekskursiolla ja sieltä sitten osui kaunis auringonvalo kolmion muotoisesta kattoikkunasta suoraan alttarille, niin eräs naishenkilö sitten romanttisesti kysyi, että suunnittelitteko tuon ihan oikeasti? Niin Gullichsen sanoi, että ei, tämä on sitä arkkitehtuuria. Mutta se taideteoria siinä poetiikassa on hirvittävän tärkeää ja estetiikassahan on esitetty tämmöinen kumouksellinen teoria, että ne taiteilijan luojan intentiot ole niinkään tärkeitä, että ne on tietysti kulttuurihistoriallisesti mielenkiintoisia, mutta pitkällä tähtäimellä paljon tärkeämpiä on siis taideyleisön, eli taiteeseen tutustuvien ihmisten intentiot, ja taideteos säilyy sitten intentionaalisena objektina, vähän toisessa merkityksessä sana intentio, niin heidän mielessään. Suuri määrä taiteen harrastajia voi tuntea tiettyä teosta eri tavalla, mutta keskimäärän he tietää siitä perusasioita. Ja vaikka yksi lakkaisi taidetta harrastamasta tai vaikkapa kuolisi, niin tulee uusia ihmisiä tilalle ja näin ollen muisto siitä teoksesta ikään kuin säilyy ihmiskunnan tietoisuudessa. Ja paras esimerkki on tietysti Mona Lisa, jota kaikki jollakin lailla tuntevat. Mutta että mikä sitten oli Leonardo da Vincin intentio, niin sitähän ei kukaan tiedä, ja olisiko se juuri toteutuessaan nimenomaan niin vielä paremman tehnyt siitä teoksesta, mutta joka tapauksessa siitä tuli niin merkittävä, että tämä taru on lähtenyt, ikään kuin taru on lähtenyt elämään. No se poetiikasta. No nyt meillä taitaa olla tunti ja vartti kulunut. Joo. Haluaisitko kertoa vähän omista töistäsi? Minkälaisia arkkitehtuurin luovuksia olet itse tehnyt? No niin, minua yleisesti pidetään siinä harvana tapauksena, joka ei ole ihan väliinputoja. Yleensä ne, jotka rupeaa harrastamaan arkkitehtuuriteoriaa, niin jää niin pois siitä käytännön työstä, mitä Vitruvius piti tätä yhteyttä tärkeänä, että siis uran luominen on todella vaikeaa, kun käyttää paljon aikaansa teoriaan. Ja minä sitten valmistuin niin nopeasti siellä korkeakoululla, että mä sitten jäin sinne muiden seuraksi, jotka valmistuivat hitaammin, ja tein vielä lisensiaattityön ja väitöskirjan. Ja sitten rupesin tutkimaan, mutta kyllä me kilpailuja voitettiin. Ensimmäinen kilpailu, mihin osallistiin, saatiin kuitenkin vain 3. palkinto Saunaseuran tyyppikilpailussa. Ja siinä oli erikoisuutena se, että siinä oli semmoinen
tietojenkäsittelyjärjestelmä, että Amerikassa Norman Mailer, kirjailija, tilasi Suomesta saunan ja sitten tiedot syötettiin tietokoneeseen ja sitten osat leikattiin ja pakattiin konttiin ja lähetettiin Amerikkaan ja siellä se sitten tietokonepiirustusten mukaan toteutettiin. No sitten tehtiin ensimmäisiä vaatimattomia asuntosuunnittelutöitä lähinnä tietokoneavusteisesti, jotka nyt täytti semmoisen normaalin rakentamisen standardin, ihan kelvollisia rakennuksia. Mutta kyllä me saatiin hyviäkin noita asuntosuunnitelmia. Tapanivainio on semmoinen aika monimutkainen kaavatyö toteutettua, missä oli paljon vinoja kulmia, mutta silti saatiin se taloudellisesti järkeväksi ja se on tietysti mielenkiintoinen, kun siinä on paljon vinoja kulmia. Ja siinä sovellettiin vähän Palladion arkkitehtuuriakin, kun minä olin Palladion arkkitehtuurikilpailun tuomarina Tukholmassa, niin minä sain sieltä inspiraatioita toisilta arkkitehdiltä. Ja tein sitten sieltä tullessani 2 tunnissa ne julkisivut sitten ja oli inspiraatio päällä. No sitten on Helsinkiin kantakaupunki toteutettu semmoinen muutaman 100 metriä pitkä asuintalorakennuskokonaisuus yhtiökumppanin kanssa, niin sanoi, että ei sitä voi antaa yhdelle toimistolle, tulee liian monotonista, niin me sanottiin sitten kaupunkisuunnittelijoille, että me jaetaan toimisto 2, niin tulee ainakin 2. Ja niin siinä sitten on minun tekemänäni 3-portainen talo ja 1-portainen talo samassa pihassa ja sitten on vielä isompi kokonaisuus yhtiökumppanin tekemänä. Se on siinä Pikkuhuopalahdessa, kun tullaan siihen rantaan, niin siitä on sen pääkadun varrella, että se on ihan merkittävä paikka. Julkaistiinkin tuossa yhdessä rakentamisen, siis käsityö, design-teollisuus ja käsityö. Opuksessa saatiin se sinne ujutettua sitten, että näkevät minkälaista. Se oli vaan niin hassua, että kun minä olin tottunut modernismiin koulutuksessa, niin sitten kaikki työt, mitä me saatiin tehtyä, vähän parempia hankkeita, niin asemakaavan määräsi, että ne pitää tehdä postmoderniin tyyliin. Ja tehtiin laaja alue myöskin Keravalle postmoderniin tyyliin. Sitten olen tehnyt tuonne Hakunilaan yhden päiväkodin on tehnyt, se on semmoinen mukava suunnittelutehtävä pienille lapsille. Se on aina sitten omat erikoisvaatimuksensa siinä. Ja sitten kyllä niitä hankkeita paljon oli mutta vähitellen se arkkitehtuurin tekeminen on sitten muuttunut aika lailla myöskin leipätyöksi. On hirvittävä määrä erilaisia vaatimuksia, että mitä tahansa esität, niin sitten se löytyy aina jostakin joku normi, joka sanoo, että ei näin ei voida näin tehdä. Ja se on kyllä vähän turhauttanut, mutta kyllä mä nyt vielä niin kuin itseäni eläkkeelle siirtymiseen asti olen arkkitehtina pitänyt sitten myöskin sanan käytännöllisessä merkityksessä. Mehän kehitettiin myöskin systemaattista kilpailujen arviointimenetelmää Ilkka Niukkasen kanssa ja arvioitiin monia kilpailuja asuntotuotannolle, mutta sitten erikoisesti minä olin vielä tuomarina ainakin tuossa Stockmannin laajennuskilpailussa sekä sihteerinä että palkintolautakunnan jäsenenä ja sitä pidän kyllä merkittävänä saavutuksena, että se on Helsingin keskeisimmällä paikalla yksi tärkeimpiä rakennuksia, vaikka se on siis toisten arkkitehtien tuotos, mutta minulla oli osuuteni siis valita sitä tavallaan oikeaa ja menestyvää ehdotusta. Sitten ja se on julkaistu semmoisessa uuden arkkitehtuurin atlaksessa muutaman suomalaisen työn joukossa. Sitten olin tuomarina myöskin tuossa Peppi Pitkätossotalossa, mikä on Pikkuhuopalahden sellainen terassitalo, aika erikoinen. Reino Jallinoja
tekemä. Tämä Stockmannin laajennus on Kulliksen Kairamo Vormalan tekemä. Että siellä pääsin tekemisiin ihan isojen arkkitehtuurikysymysten kanssa. Että kiitos vaan kysymästä. Joo. Joo, kiitos kaikille kysymyksistä. Joo.